No niin, tervetuloa. Tässä on Sanna Leinamon työ taimimyymälästä. Tässä on ensin sesonkikasveja, ihania vihreitä. Muratti on minulle entuudestaan tuttu. Näin syksyllä aika paljon erivärisiä gallonoita on tarjolla, mitä voi hyvin käyttää ruukuissa. Lisäksi jäljellä on vielä paljon kirsikka- ja omenapuita ja muun muassa pihlajia, lehdestä tunnistettavia. Sitten paikkakasvina ajattelin esitellä teille kuunlilyjä. Perennoita on myös vielä jonkin verran jäljellä. Muun muassa jalokurjen polvia. Kauniilla sinisillä kukkasilla. Täältä löytyy myös syysasteri, mikä saattaa olla kylläkin elokuun asteri. Sitten pääsemme kuunliljoihin. Itse pidän niistä kovasti. On kirjavaa, suurilehtistä, vihertävää, ja kirjavia, pikkulehtistä, vähän suurempaa, erilaisiin käyttötarkoituksiin. Kanervia ja gallonoita on todella paljon. Syyshortenssia myös täältä löytyy. Mun ehdoton lempipaikkani tässä myymälässä on vesiaihio. Mikä on kauniisti syksyisesti koristeltu. Siellä on monenlaisia kukkia näkyvillä. Ja näihin mietteisiin. Hei hei!